Me ollaan Lasten parlamentin edustajia Imatralta ja me haluttaisiin kertoa tällainen pieni, nopea tällainen juttu, mitä tulisi tulevaisuuksien kouluille joskus. Eli siis koulu menisi sinne, missä asukkaat olisi siis se runsaus, eli siis vaikka Mansikkalassa on ihmisiä tai oppilaita ja sitten täällä Karhumäen valintatalolla niin katsottaisiin, missä se ihmismassa asuu, että asuuko se siellä päin vai Mansikkalassa päin, että tulisiko se sinne Ukonniemeen vai tänne Mansikkalaan, että kumpaa koulu se niin tulisi se meiltä koulu, että siellä on ne liikuntajutut ja siellä on sitten ne soittojutut. Ja sitten tämä toinen sopiva koulumatka 4-3 kilometriä, eli siis se me päätettiin silleen, ettei tule liian pitkään sellaista kävely- ja pyöräilymatkaa, että ettei sitten tarvitsisi hirveän mennä autolle, siis takseilla, ettei siihen mene sitten hirveästi rahaa. Siihenkin menee veroprosenttia. Eli siis, sitten seuraa koulun painostukset kaikille koululle. Eli siis se on sellaiset, eli siis kaikilla koululla tulisi vaikka musiikkia, kaikkea liikuntaa ja tällaisia kaikki eri juttuja. Ne ei olisi yhdessä läjässä, vaan ne jaettaisiin tasaisesti kaikille kouluille. Ja sitten huomioitaisiin nämä musiikilliset konserttisalit, eli jokaiselle koululle tulisi vaikka yksi sellainen vähän pienempi konserttisali, missä sitten harjoiteltaisiin. Ja sitten vaikka kerran viikossa mentäisiin jokin isompaa konserttisaliin harjoittelemaan. Kaikista kouluista tulisi ne. Ja sitten siellä viettäisiin myöhemmin myös se esitys. Ja sitten kirjastot tulisi kouluihin. Eli voisi olla sellaisia pieniä kirjastoja kouluihin, mistä sitten voisi lainata vaikka pulpettikirjoja ja niitä sitten lueskellaan silloin, kun ei ole opetusta. Ja sitten alaluokat, yläluokat ja eskarit silleen, niitä ei ole niinku pakko olla samassa rakennuksessa, vaan ne voisi olla niinku lähellä toisiaan, silleen vähän niinku Linnaalla Mansikkalla koulu oli tosi lähellä. Ja sitten ne voisi tehdä niinku yhteistyötä ja sitten ne voisi tehdä yhteistunteja ja sitten kaikki yhteistapahtumia, ettei niitä tarvitse olla siinä samassa rakennuksessa. Että sitten voisi olla niinku silleen, että eskarit omassa rakennuksessa, sitten ala-aste omassa ja yläkoulut sitten omassa. Ja sitten liikuntasalit jokaiseen koulukampukseen ja sitten niinku, että jokainen koulu saisi liikuntasalin, ettei talvella tarvitse mennä mihinkään urheilutalolle. Että sinne saisi sellaisen ison liikuntasalin, jonne pääsisi sitten urheilemaan. Ja sitten piha, että sinne tulisi noita kiipeilytelineitä ja keinuja ja tällaista. Sitten myös erilaisia kerhoja, esimerkiksi kokkauskerhoja, liikuntakerhoja, musiikkikerhoja ja niin poispäin. Myöskin, mikäli jos niinku soittaa, niin että ne niinku tulisi kouluihin ne opettajat. Ja myös jos soittaa jotain selloa, niin että hän vois laittaa sen jonnekin lukkojen taakse sen sellon. Että sitten kun on soittotunti, niin sit sitä ei niinku tarvitsisi rahata mistään hirveästi. Ja sitten eri koulujen yhteistyö, eli vaikka nyt Mansikkala ja Linnalan koulu, että ne tekee jotain yhteistä. Me ollaan Lasten parlamentin Tehkää hyviä ratkaisuja tulevaisuuden lapsille. Kiitos. Kiitos.